kestä sentään. Ota vähän iisimmin, okei? Yhtä juttua mä en ymmärrä, että minkä takia sun täytyy treenata näin paljon, kun täällä ei ikinä tapahdu mitään. Ehtä ikinä tiedä, miten tää tapahtuu. Ja sitä paitsi lopetat tuon paskan vetämään. Vetäisit sekin näitä, niin ei tarvitsisi treenata näin paljon. Hei! Se Norjan juna pitäis käydä tsekkaamassa. Mummot valittaa, sieltä tulee jotain älytön metelijöysi. Hei, toi ei sit syty täällä! Sä menet ulos polttaa tota sikaria tänne veresuot kääntärillä otsaan. Tajuut sä? Samalla kun sä käyt ulkoinen, niin häädätä sä purkut huseksi vasta sieltä. Hei! On varovainen. Kaverin väärällä tontilla kusella. Et sä tiedä, kuka tän paikan seriffi on?
näy kusipää. Näyttää paremmin tuota nyt. Mihin asento pitää itseänsä kääntää? Joo, kamera, olkaa hyvä.